niin, hyvät kuulijat. Minä olen Sirkka Kotola ja Vellamon ystävien puheenjohtaja. Tervetuloa tänne Ruotsin salmi teemoitettuun tietoherkkuun. Vellamon ystäväthän on viime vuoden aikana muutaman kerran järjestänyt tilaisuuksia, joissa perehdyttiin tähän Kustaa kolmannen tai Ruotsin salmen meritaisteluihin. Ja nyt tänään olemme saaneet Kuopiosta emeritusprofessori ja historian tutkija Jussi T. Lappalaisen kertomaan meille Kustaa kolmannen maasodasta, mitä hän niissä maasodissa, Kustaa kolmas niissä maasodissa sitten voitti vai voittiko. Ja sitten tämän esitelmän jälkeen meillä on mahdollisuus kuunnella konserttitaltiointi Atso Almilan Sodan soutumiehestä. Tervetuloa. Hyvät kotkalaiset, olen monessa tilaisuudessa huomannut, että kotkalaisilla on erinomainen tieto siitä, mitä tapahtui tässä teidän silloin ei vielä perustetun kaupunkinne lähivesille heinäkuussa 1790, kun taisteltiin merellä Ruotsinsalmen taistelu, joka ainakin sai aikaan sen, että siihen mennessä yli 2 vuotta jatkunut sota loppui, koska molemmat osapuolet olivat siihen jo perusteellisesti kyllästyneet. Kustaa kolmas kuningas kuitenkin siinä taistelussa sai komean voiton, joka edelleenkin on Suomen laivaston merkkipäivä. Hyvät kuulijat, kiitos. Tuossa kohdassa on tässä Savon lähes käsittämättömässä saariston labyrintissä, saariston labyrintissä Puumalan salmi, joka on koko Savon vesiliikenteen paikka, missä suurin osa Saimaan vesistöstä laskee tänne Saimaaseen, ja jossa tämän sodankin maa-operaatiot suurelta osalta käytiin. Mutta alku ei kuitenkaan tapahtunut tässä, vaan 27. päivänä kesäkuuta 1788 Savon kevyen jalkaväkirykmentin Puumalan komppanian luutnantti Jakob Johan Vessman oli varullaan. Hänet oli täältä Puumalan niemeltä lähetetty noin 10 kilometriä pitkän Kitulan salon itäpäähän, eli Vuolteen salmelle. Oli tilanne sellainen, että Savon prikaati, joka siis sisälsi monta joukko-osastoa. Savon prikaati oli runsaan 10 tauon jälkeen hätytetty rykmenttiä suurempiin harjoituksiin. Siis koko prikaati oli koolla, osaksi Mikkelissä, osaksi Rantasalmella ja osaksi mikä missäkin. Mutta erityisesti mitä Vessmaniin tulee, niin hänet oli
hänen komppanian päällikkönsä Jori Henrik Jägerhorn valmistellut tilanteeseen. Hän oli luutnantilleen tähdentänyt, että myös venäläisiä oli liikkeellä täällä lähellä Venäjän ja Ruotsin rajaa. Se kulki silloin siis tästä kohtaa näin. Ja sillä tavalla Vestmanilla oli jonkinlainen tieto, että saattaa jotakin tapahtua. Hän oli yhden aliupseerin, kahden korpraalin ja 24 miehen kanssa täällä Vuolteensalmella. Otetaanpa Vuolteensalmen kartta tähän mukaan. Siinä on tuo Vuolteensalmi, joka ei todella ole kovin komea. Se häviää kirkkaasti leveydessä ja vuolaudessakin varsinaiselle Puumalan salmelle. Siis se välikohtaus, joka silloin 1788 tapahtui, ei tapahtunut Puumalan salmella niin kuin monesti esitetään, vaan nimenomaan täällä Vuolteen salmella. Vuolteen salmen kapeimpaan kohtaan oli rakennettu jonkinlainen siltapahanen. Ja siitä oli tuonne rajalle vielä 5 kilometriä maantietä pitkin siis tuohon. Ja rajasta vielä 5 kilometriä itään, siis tähän suuntaan, oli Haukan kylä, jonka asukkaat kuuluivat Puumalan seurakuntaan, vaikka olivat siis Venäjän puolelaisia. Ja kun he kuuluivat Puumalan luterilaiseen seurakuntaan, he saivat myös käydä Puumalan kirkossa. Ja tuossa Haukan naapurikylään Käyhkään salmelta alkoi Ruokolahti täällä näin. Ja tuon salmen itärannalla oli tämän tien suunnassa venäläisten vartiotupa. Suomeen oli tässä vaiheessa jo ryhmitetty Ruotsin armeijasta suuri osa. Ja sen esikunnassa kirjattiin siis tuolla lännempänä seuraavaa. Sitaatti. Kesäkuun 27. päivänä tuli tieto, että venäläinen eversti sekä 3 tai 4 adjutanttia oli ollut 8 peninkulman päässä Vuolteensalmen sillalla. Siis väitettiin suunnilleen tässä kohtaa heidän olleen. Ja että hänellä oli runsaasti jääkäreitä ja kasakoita mukanaan ja lisäksi paljon joukkoja marssilla. Kesäkuun 28. yhden aikaan puoliyön jälkeen siltavartiostoa vastaan, siis tässä näin, hyökkäsi venäläisiä jääkäreitä, jotka ampuivat noin tunnin ajan, siis täältä sillan taikka tämän salmen toiselta puolelta. Mutta kun metsä suojasi vartiostoa, se Ruotsin puolella selvisi tappiotta, minkä vuoksi se ampui vain 2 laukausta. No nyt on syytä kysyä, että mitä Vestman ja hänen miehensä oikein näkivät. Ja ihan erityisesti sen takia syytä kysyä, kun tämä Vestmanin raportti oli mennyt Savon prikaatiin, niin Savon prikaatin komentaja, eversti Bert Johan Hastwer, kuninkaalta saamansa ohjeen mukaisesti tämän rajaloukkauksen vuoksi aloitti hyökkäyksen kohti Olavinlinnaa. Siis Olavinlinnahan kuului tuossa vaiheessa venäläisille. Kun noita ajan runsaita asiakirjoja käy läpi,
niin osoittautuu, että Venäjän puolella asunut talonpoika oli ennen ammuskelua tullut kahteen otteeseen varoittamaan Vesmania lähestyvistä venäläisistä. Jopa kertoman mukaan toisen kerran kynnökseltään niin kiireesti hevosella ratsastaen, että hän ei edes ollut ehtinyt riisua hevoselta länkiä. Ne, jotka tuntevat valjaita, niin voivat vähän miettiä, että olisiko ratsastaja enemmän viivästänyt se, että hän olisi rinnustimen avannut ja heittänyt nuo länget pois, vai sekö, että länget hölskäsivät siinä hevosen olkapäillä ja kaulalla ilman vetovastusta. Nyt siis Vesmania olivat varoittaneet sekä hänen komppanian päällikkönsä Jägerhorn että Venäjän puolella asunut talonpoika. Komppanian päällikkönsä puheista hän oli tullut siihen käsitykseen, että venäläisiä olisi todella lähellä tulossa. Ja kun sillan takaa sitten rupesi kuulumaan laukauksia, hän oli aivan varma, että siinä ne venäläiset nyt ovat. Vesman kertoi sitten myöhemmin, että salmen toisella puolella oli juoksenneltu edestakaisin, hihkuttu ja ammuskeltu. Ei tullut Vesman siinä kertoessaan ajatelleeksi, että ei juoksentelu, hihkuminen ja semmoinen esiintyminen lainkaan sopinut ajan sotilaiden käyttäytymiseen. Ja kun papereita lukee lisää, niin osoittautuukin, että Hastwer itse oli antanut Jägerhornille tehtäväksi järjestää Vuolteen salmella affären. Affaire on siis ranskan sana, joka tarkoittaa samaa kuin affaire, ja sitä sanaa tästä tapahtumasta paljon käytettiin. Jägerhorn oli todella lähettänyt salmen taakse joko tältä puolen tai tältä puolen veneellä miehiä, jotka sitten olivat tulleet tuohon salmelle, lähinnä talonpoikien renkejä, olivat tulleet salmelle ja siellä sitten hihkuneet ja juoksennelleet ja ampuneet tietysti paukkupatroonalla, ettei kukaan haavoittuisi. Ja tällä tavalla he saivat Vesman paran uskomaan siihen, että venäläiset todella ovat tulossa. Tämä otettiin sitten sodan syyksi. Ja kaikki meni Vesmanin piikkiin. Kuitenkin syyllisyys kaatuu viime kädessä kuningas Kustaa III niskaan. Tämä oli nimittäin huolestunut kansansuosionsa menettämisestä tai ainakin vähenemisestä, ja tämä piti korjata voitollisella sodalla. Ei ole ensimmäinen kerta sotien historiassa. Itse asiassa valtakuntien Venäjän ja Ruotsin välillä ei mitään ongelmia ollut. Tämä Vuolteensalmen itse järjestetty affaire vaan otettiin ihan samalla tavalla sodan syyksi kuin 151 vuotta myöhemmin talvisodan alussa Mailinan laukaukset. Ja sota, joka silloin alkoi, kesti sitten yli 2 vuotta, tai sanotaan paremmin, että kaikkiaan 3 kesäkautta. Nimittäin talvisotaa, varsinaista talvisotaa ei tuohon aikaan kukaan edes rohjennut ajatella. Itse asiassa Ruotsi olikin valmistautunut jo keväällä tähän sotaan.
Jo kesäkuussa Ruotsi oli aloittanut ruotsalaisten joukkojen laivaukset Suomeen ja sillä tavalla puolivälissä heinäkuuta 1788 Suomessa oli tällainen määrä joukkoja. Siis ruotsalaisia oli maa-armeijan leirissä Kymenlaaksossa yli 7000, laivastossa Ruotsin maalaisia maavoimia oli yli 6000, Ruotsin maalaisia laivamiehiä oli Suomen vesillä lähes 1500, suomalaisia oli kenraali Armfeltin joukoissa täällä Kymenlaaksossa yli 5000, lähes 5500, ja Savon joukoissa, eli Savon prikaatissa, Evästi Hastvärin komennossa, 1500, suomalaisia laivamiehiä oli lähes 1800, Suomen maavoimia oli saaristolaivastossa lähes 2500, ja sitten oli vielä tykistörykmentin Suomen osa. Ja tällä tavalla kaikkiaan täällä oli Ruotsin maalaisia lähes 15 000, suomalaisia lähes 12 000, eli yhteensä liki 26 000. Tämä oli niin suuri keskitys, että edes ehkä paremmin tunnetun Suomen sodan aikana Ruotsi ei missään vaiheessa saanut Suomeen kootuksi isompaa armeijaa. Tähän sodan alkuun liittyy vielä yksi episodi, nimittäin venäläisten tuolloin hallitseman Olavinlinnan portteja tuli ennen sotaa kolkuttelemaan kohtelias mies, joka esittäytyi ranskalaiseksi upseeriksi ja pyysi nähdä tätä vanhaa linnaa. No, häntä vähän epäiltiin, että onkohan tuolla ihan puhtaita jauhoja pussissaan, mutta päästettiin kuitenkin katsomaan. Todellisuudessa kysymyksessä oli Hastvärin alapäällikkö, eversti Kurt von Stedingk, joka tällä tavalla etukäteen saattoi todeta, että ei ollut kehumista Olavinlinnan miehityksessä eikä aseistuksessa. Siinä on tuo Olavinlinnan seutu. Siis varsinainen Olavinlinnahan on tässä virran keskellä. Ja siitä länteen on ensin Malmisaari, jossa silloin oli tuo Savonlinnan kaupunki Pahanen, Nyslott nimeltään. Ja siitä vielä länteen oli sitten Talvisalon saari. Ja kun nuo ruotsalaiset, tai nimenomaan suomalaiset, ilmestyivät tähän linnan lähelle, niin linnalle tietenkin esitettiin antautumisvaatimus. Linnassa oli päällikkönä turkkilais- tai tatarilaissyntyinen, toisen käsivartensa menettänyt Piotr Kuzmin, joka löi koko antautumisvaatimuksen leikiksi. Hän sanoi, että mielelläni minä toki avaisin linnan, mutta minulla on vain yksi käsi ja siinä on miekka. Itse asiassa linna oli varsin varustautumaton, mutta Kuzmin pani toimeksi. Hän siirretti vanhat tykit ampuma-aukkoihin ja aloitti sieltä linnan muureilta semmoisen tuleen, että tämä kaupunkiin ryhmitetty suomalainen väki, Savon prikaati, joukot piti siirtää Taemma Talvisaloon,
ja sieltä käsin sitten linnaa vartioitiin. Linna joutui siis piiritykseen, mutta itse asiassa on sanottava, että eivät piirittäjienkään valmistelut olleet aivan täydellisiä. Haapaniemen sotakoulun opettaja oli kyllä tehnyt etukäteen kalustoluettelon, mitä piti olla mukana silloin, kun Olavinlinnaa uhattaisiin. Siihen sisältyivät muun muassa raskaat tykit ja sitten korkeat rynnäkkötikkaat, jolla linnan muurit voitaisiin ylittää. Jostakin syystä, jota ei koskaan ole saatu selville miksi, molemmat puuttuivat piiritysarmeijalta. Ja Hastwer itsekin siirtyi tänne Tuunaan saarelle, otetaan vähän isommaksi, Tuunaan saarelle, joka siis on parinkymmenen kilometrin, no ei ihan 20, mutta kuitenkin täällä enempi kaakossa, lähellä Punkasalmea, joka on tuossa. Tuossa menee Punkaharju, joka monelle on tuttu. Ja sillä tavalla Hastwer itse ei voinut määrätä sitä, mitä linnan luona tapahtui. Siellä joutui komentamaan von Stedingin. Nyt oli vain odotettava, että nälkä kukistaisi piiritetyt. Eihän se kukistanut. Venäläinen on sitkeä poika pikkusen nälissäänkin. Ja kun sitten Ruotsin upseerit vielä rupesivat epäilemään, että kuningas oli itse asiassa rikkonut hallitusmuotoa, aloittanut hyökkäyssodan ilman valtiopäivien suostumusta. Ja kun tuli vielä tietoon, että Kymenlaakson rintamalla oli syntynyt kapinaliike, joka tunnetaan Anjalan liiton nimellä, niin Hastwer antoi 20. päivä elokuuta piirityksen lopettamiskäskyn. Se toteutettiin sitten seuraavasta päivästä alkaen. Monet upseerit olivat mukana hyvin vastentahtoisesti siinä piirityksen lopettamisessa. Monet jopa itkivät. Elokuun alussa Haminankin saarto, siis Hamina oli piiritetty Kymenlaakson ruotsinmaalaisilla joukoilla aivan sodan ensipäivinä. Ja silloin myös Ruotsin saaristolaivasto oli purjehtinut tuohon noin Rakilan lahteen. Ja nyt se vetäytyi takaisin tänne Kotkan vesille Ruotsin salmeen ja saman tien ruotsalaiset joukko-osastot tyhjensivät koko tämän Venäjän puolen, siirtyivät rajan länsipuolelle. Ja syyskuussa heidät sitten majoitettiin tänne suomalaisten talonpoikien pirtteihin asumaan. Tässä on varsinainen kartta ja sitten nämä kirjaimet osoittavat, mikä ruotsalainen rykmentti on kysymyksessä. Ja täällä sitten näkyy asianomaisen majoitusalue. Itse asiassa tässä oli pikkusen ongelmia, niin kuin vähän myöhemmin tässä nähdään. Siis Gustav III oli lähtenyt soitellen sotaan. Ja siihen nähden tuon ensimmäisen sotakesän saavutus oli kerta kaikkiaan nolottava. Kuningas epäili aivan syystä Savon prikaatin komentajaa Evesti Hastweria samaan kapinallisuuteen taipumisesta, minkä
varsinkin suomalaisten joukko-osaston upseeristo oli täällä Kymenlaaksossa osoittanut. Stedenk sai pidättää Hastwerin, hän teki se hyvin kohteliaasti, ja von Stedenk tuli sen jälkeen komentamaan Savon prikaatia. Stedenkillä oli paljon sotakokemusta, muun muassa Yhdysvaltain sisällissodasta. Seuraavana keväänä 1789 eri puolilla, erityisesti Savoa, kumpikin puoli tavoitteli aivan erityisesti sellaisia paikkoja, joita kutsuttiin nimellä pass. No ei se ole mikään koronapassi, vaikka sekin on ihan hyvä suomennos, vaan ruotsin kielen sanan pass merkitys on paljon laajempi. Se tarkoittaa tietysti paperia, jolla päästään haluttuun paikkaan, vaikkapa ravintolaan, tai olkoon se sitten vaikka kännykässä se koronapassi. Mutta lisäksi se tarkoittaa myös kulkupaikkaa. Eli semmoista paikkaa, jossa joko luonnon olot kanavoivat liikenteen juuri tiettyyn suuntaan. Pass-sanan yksi suomennos on sola, mutta se voi olla myös paljon laajempi. Tässä on hyvä esimerkki siitä. Tässä on nimittäin Suomen niemeltä. Tuossa on tuota Härkäsilta ja tuossa on Myllysilta. Ja tämä kokonaisuus, se on tyypillinen pass, jonkalaista kummatkin puolet tavoittelivat käsinsä. Siis tästä olisi hyvin paha kulkea, jos näitä siltoja ei olisi, mutta tässä oli siis tämän Suomenniemen pohjoisosassa oleva pass, eli kulkutie. Suomen joukot ja nimenomaan Pohjois-Karjalassa olivat hyvin varautuneita. Nimittäin täällä, otetaanpas tuosta noin. Pohjois-Karjalassa siellä oli Matkaselän suomalainen tukikohta, jossa oli pysyvästi rajavartio. Ja sen olivat venäläiset siepanneet vuoden 1789 alkupuolella. Ja silloin tuon Karjalan maaherra Simon Karppelaan oli antanut majuri Hans Henrik Gripenbergille määräyksen, että tämän pitää vallata venäläisten Ruskealaan, eli siis tunnettuun kiviveistämön kohdalle rakentaman linnoituksen. No se linnoitus on tuossa noin, ja sen tuo Gripenberg todella piiritti 17. toukokuuta alkaen noin 500 miehellä. Mutta kun Gripenbergillä ei ollut taas raskaita tykkäjä mukanaan, niin eihän sille linnakkeelle mahtanut mitään, vaan joutui vetäytymään siitä sitten takaisin. Tuossa vielä nähdään, siis Matkaselka on täällä ja sitten tässä tuo linnoitus, jota Gripenberg turhaan yritti uhata. Linnake sillä tavalla kesti, mutta tuo
Tässä näkyy vielä se linnakkeen kohta, tuossa noin. Täällä on risteys ja täällä on sitten se kiviveistämö. Siis nämä täällä matkaselkä on tässä kartassa tuossa ja ruskealla on tuossa. Siis sillä suunnalla nuo kesän 1788 operaatiot osoittautuivat turhiksi. Sen verran kuitenkin jäi voittoa, että Gripenberg onnistui tuohon yläkuonaan, siis juuri Suomen puolelle, luomaan hyvän tukikohdan, ja lisäksi hänen joukkonsa onnistuivat tästä Punkaharjun luota Tuunaan Salmella sieppaamaan sinne edenneet venäläiset sota-alukset, lotjat, niin kuin niitä siihen aikaan kutsuttiin. Venäläisten ylipäällikkönä oli tähän saakka toiminut kreivi kenraali Valentin Platonovich Musin-Puškin. Hän oli osoittautunut melko lailla toimettomaksi ja aikaansaamattomaksi, ja sillä tavalla keisarinna Katariina erotti hänet ja uusi mies tuli tilalle. Ja tämän uuden ylipäällikön Ivan Ivanovich Mikkelsonin johdolla venäläiset suunnittelivat kesällä 1789 kolmea operaatiota lähinnä Savoa vastaan. Ensimmäisenä niissä oli täältä Savitaipaleilta piti edetä tuosta Parnakosken ja Kärnäkosken kautta Ristiinaan ja Mikkelin suuntaan. Toinen täältä Ruokolahdelta piti edetä Puumalaan, ja sitten kolmas operaatio oli Olavin linnasta käsiin, joka siis oli rajan Venäjän puolella. Tämän rajanhan venäläiset olivat vaatineet vuonna 1743. Olavin linnasta piti edetä Sulkavalle ja Juvalle ja toisaalta Rantasalmelle. Ja ensimmäisenä lähti liikkeelle tämä venäläisten läntisin voimaryhmä, siis Savitaipaleilta. Siinä oli mukana uusi ylipäällikkö Ivan Ivanovich Mikkelson, ja siinä oli mukana myös entinen suomalainen eversti, joka oli aikoinaan luonut Savon prikaatin Savoon, oli osallistunut Savon kartoitukseen erittäin ansioituneesti, mutta kyllästynyt sitten kuninkaaseensa Kustaa kolmanteen ja muuttanut Venäjän palvelukseen. Ja hän oli suurelta osalta myös nämä operaatiot suunnitellut. Siinä Mikkelsonin ja Sprengtburtenin etujoukossa oli noin 3000 jalkaväkimiestä ja 1000 kasakkaa. Siis Savon oloissa melkoinen voimaryhmä. Täällä Kyyrössä, siis Kyyrön rajapaikalla, oli, otetaanpa seuraava kuva, tässä näin, tässä on siis valtakunnan raja menee ja Kyyrö on sitten tällä alueella. Kyyröpass, niin kuin tuossa sanotaankin, Kyyröpass, eli kulkupaikka. Kyyrössä oli noin 430 puolustajaa
jotka olivat ryhmittyneet tähän Kaitajärven ja tuossa olevan Ruokojärven väliselle kannakselle. Mutta venäläiset eivät hyökänneetkään siitä, vaan tekivät niin kuin venäläiset itse asiassa maailman sivu erinomaisesti ovat osanneet. Koukkasivat näitä vähäisiä pikkuteitä ja polkuja pitkin tänne Kaitajärven ja tuossa olevan Haapalahden väliin, jossa oli puolustajina vain pieni joukko savolaisia. Ja on muuten sanottava, että tämäkin pääasema tuolla, se oli ainakin taisteluihin osallistuneen kapteeni Jori Karl von Döbelnin mukaan hyvin tyhmästi sijoitettu. Se oli sijoitettu nousevaan rinteeseen niin, että jos mies nousi poterosta ylös ja astui askeleenkin taakse, niin hän heti oli sitten venäläisten tulilinjalla. Sillä tavalla, kun venäläiset vielä sijoittivat tykkensä tähän Kaitajärven kaakkoispuolella olevalle mäelle, he pystyivät ampumaan puolustajan asemiin, tähän pääasemaan, sivusta tulta. Ja sitten kun täältä koukkausjoukko tuli, se onnistui tämän pienen muutaman kymmenen miehen savolaisjoukon työntämään taakseen. Ja 11.6.1789 venäläiset pääsevät puolustajan selustaan, jolloin tuo joukko osaksi hajosi, osaksi joutui vangeiksi ja pääosin vetäytyi kiireesti kohti omaa puolta. Mikkeliä kohti ne yrittivät marssia. Onneksi kävi niin, että tämä kartta, niin kuin suurimmat osaksi muutkin, ovat Ruotsin sota-arkiston omia aikalaiskarttoja, siis tuona aikana piirrettyjä. Onneksi oli niin, että Savon jääkärien luutnantti, joka oli näissä vetäytyjissä, Gustav Fredrik Schärnwall, hoksasi pysähtyä noin 80 miehen kanssa tuohon Porrassalmelle. Porrassalmihan on itse asiassa kapea salmi, josta Surnujärvi laskee tänne Saimaaseen. Ja siinä on silta, jota oli yritetty purkaa, ja sillan jälkeen sitten tie nousee kapealle harjulle. Siihen oli keritty tuoda Schärnwallin joukkojen lisäksi lisää miehiä, muun muassa Porin rykmentistä, jonka vanha komentaja, eversti Jakob Karl Kriepenberg, otti komennon tässä harjulinjalla. Siinä ryhmityksessä porilaiset olivat keskellä tuossa tielinjalla, savolaiset olivat täällä oikealla, siis itsestään katsoi oikealla, Surnujärven rannassa, ja sitten jääkäreitä, eli tarkempaan ampumiseen tarkoitettuja sotilaita oli molemmilla puolilla. Kaikkiaan miehiä tuossa tielinjalla oli puolustuksessa noin 650. Ruotsalaisten tykit, tai sanotaan nyt suomalaisten tykit, koska Savossa ei missään vaiheessa, lukuun ottamatta myöhempiä Savitaipaleen taisteluja, ei ruotsalaisia joukkoja ollut, pelkkiä savolaisia.
tai suomalaisia vähintään. Evästi Tedink, joka periaatteessa johti, hän oli kuitenkin poissa tästä kaikkein tiukimmasta paikasta. Hän oli täällä Tuukkalan suunnalla. Kesäkuun 12. päivän loppuhetkellä venäläiset ilmestyivät Porrassalmen eteläpuolelle noin 2500 miehen voimilla. Siis selvä ylivoima puolustajiin verrattuna. Alkoivat heti rakentaa tykkipattereita sillan eteläpuolelle. Suomalaiset koittivat tyke vähillä tykeillään ja keveillä tykeillään ampua vastaan, mutta sitten loppuivat ampumatarvikkeet ja silloin venäläisten tykkien tuli sai suomalaisten joukkojen piirissä hajaannusta aikaan. Miehet alkoivat hiippailla asemista taaksepäin. Varsinkin kun venäläiset grenatöörit, siis grenatöörihän johtuu sanasta grenat eli granaatti. Alun perin grenatööri tarkoitti granaatteja heittelevää miestä, mutta kyllä niillä oli tuliasetkin, ampuma-asetkin tässä vaiheessa. Venäläiset grenatöörit alkoivat kahlata tuosta sillan yli, vaan sillan vieritse, salmen yli, ja pääsivät helpostikin maihin. Rupesivat sitten nousemaan koko niemen leveydeltä kohti suomalaisia puolustajia. Porrassalmen voitto perustui paljolta siihen, että suomalaiset upseerit onnistuivat sisukkuudellaan rohkaisemaan niitä vetäytyneitä, pääasiassa porilaisia, kokoamaan nämä jonkinlaiseen muotoon ja marssittamaan nämä venäläisiä vastaan. Kun rinne kaartui näin, niin venäläiset näkivät suomalaisista oikeastaan vaan pään ja olkapään, siis täältä näin. Kun sen sijaan venäläiset täällä rinteen alla olivat suomalaisten koko vartalomaaleja. Ja sillä tavalla kävi niin, että aina kun suomalainen laukaisi, niin joku venäläinen vähintään haavoittui. Venäläiset sitten ihmettelivät jälkeenpäin, että mitenkä ihmeessä, vaikka siellä käytiin välillä tai loppuvaiheessa pistin taisteluakin, että mitenkä ihmeessä näissä meidän haavoittuneissa on pääasiassa luota ja nahkaansa saaneita. Se johtui juuri tästä sanomastani asiasta. Myös venäläisiä rohkaissut Sprengtburten haavoittui aivan tuossa Salmen rannalla, Porrassalmen rannalla, sillan vieressä ja jäi siihen makaamaan. Mutta venäläinen kasakka-osasta, joka karautti sillan yli, se pelasti Sprengtburtinen omalle puolelleen. Jos hän olisi jäänyt siihen ja suomalaisten käsiin, niin hänelle olisikin käynyt huonosti. Gripenberg, joka johti suomalaisia, hänkin haavoittui niin, että hänen piti vetäytyä taistelusta, mutta silloin Savon jalkaväen evästiluutnantti Adolf Aminov otti komennon. Suomalaisten onneksi venäläiset uskoivat monta kertaa, että kun upseerit saivat näitä jo väistyneitä miehiä kerätyksi kokoon ja marssittaneeksi venäläisiä vastaan, niin siinä oli nyt tullut uusia vahvistusjoukkoja suomalaisille. Ei ollut, kyllä ne oli niitä entisiä miehiä, jotka vaan sitten upseerien kehotuksesta lähtivät eteenpäin. On myönnettävä, että täällä oikealla savolaiset yhden
avustusjoukon saivatkin omia miehiään, mutta lopullisesti venäläisten into loppui, kun he koko päivän olivat yrittäneet, tai aamuyön ja päivän olivat yrittäneet, eikä mitään ollut tapahtunut, kun Pohjanmaan rykmentti saapui tietä pitkin marssien, liput liehuen ja soiton raikuessa. Silloin venäläiset luopuivat ja lähtivät vetäytymään ja vetäytyivät saman tien Ristiinaan asti. Tapahtui illalla 13. kesäkuuta noin kello 19. Taistelu oli siis kestänyt lähes 20 tuntia. Mikkelson ei antanut periksi. Hän teki taas sen, mitä venäläiset aina ovat osanneet, niin kuin sanoin. Hän koukkasi täältä näitä pieniä teitä pitkin tänne Tuukkalaan ja Vatilaan ja muodostivat pitkän linjan tuohon Surnujärven koillispuolelle. Suomalaisella oli tässä vaiheessa käytettävissään noin 1450 miestä, ja se oli aivan liian vähäinen määrä näin laajalle rintamalle. Ja kun venäläiset vielä saivat tänne edulliseen paikkaan sijoitetuksi tykkinsä, joka alkoi ampua Tuukkalan asemia, niin Stedingk antoi illalla aamulla siinä kello 11 aikaan käskyn vetäytyä. Koko puolustajajoukko lähti vetäytymään tänne kohti Joroista. Siinä kävi kuitenkin niin, että venäläiset pysähtyivät ensin Juvan Kilpolassa, jossa perääntyjät onnistuivat tuottamaan heille pahan tuliylläkön. Hyvin varomattomasti venäläiset siinä tulivat arvaamatta, että miehet olivat valmiina, ja siinä venäläisten eteneminen hetkeksi pysähtyi. No sitten siirrytään tuonne Savonlinnan puolelle. Nimittäin Savonlinnan venäläiset liittyivät tuohon yleishyökkäykseen 14. päivänä kesäkuuta. He valtasivat ensin Pihlajalahden, joka on tästä paikasta tänne itäänpäin, ja sitten 2 päivää myöhemmin, 16. kesäkuuta, ilmestyivät Sulkavan puolustusasemien eteen. Nyt on sillä tavalla, että tuohon aikaan kartat tehtiin usein välittämättä yhtään siitä, missä pohjoinen oikeastaan oli. Ja tämäkin kartta pitäisi olla oikeastaan niin, että tämä olisi täällä alhaalla. Siis ne suunta tehtiin sen mukaan, missä kartan piirtäjä tai mistä hän eteni. Ja tässä tapauksessa venäläiset tulivat täältä pohjoisesta, kukistivat tuossa olevan ruotsalaisten leirin ja tykkiaseman ja pääsivät sillä tavalla tästä sillasta yli Sulkavan näille teille, josta tämä johti Puumalan salmelle ja tämä johti Juvalle. Ja nyt kuitenkin venäläisten kärki ei ihan onnistunut siinä, mitä se pyrki tekemään, nimittäin katkaisemaan Porrassalmelta vetäytyneiden tietä tuolla Juvan suunnalla. Tässä on Juvan maasto. Tämä kartta on
Suomen maanteiden kartasta 1700-luvulla. Siis suomalaisia oli vetäytymässä täältä päin ja venäläiset olisivat tulleet täältä ja pystyneet hyvässä lykyssä, heidän kannaltaan hyvässä lykyssä katkaisemaan vetäytyjien tien tuonne joroisten suuntaan. Mutta he eivät aivan ehtivät tässä oleville korkeammille mäille ja sieltä joutuivat katsomaan, kun suomalaiset vetäytyivät juvan ohitse kohti joroista. Sitten mennään välillä tuonne Puumalaan. Tämä on, Joroinen on tuosta, minä palaan tähän hetken kuluttua. Puumalassa olivat olleet tekeillä linnoitustyöt. Nimittäin aiemmin mainittu tuon Haapaniemen sotakoulun opettaja Samuel Möller oli suunnittellut linnoituslaitteita Puumalaa. Pohjapiirrokseltaan tällaiset linnoitukset ja sivukuvaltaan tällaiset piti sijoittaa tähän niemen kärkeen. No, ne olivat pahasti keskeneräisiä, ja kun venäläiset ilmestyivät Salmen etelärannalle ja vaativat koko kaluston luovuttamista, niin paikan suomalainen komentaja, Savon jalkaväen majuri Karl Pontus Kahn ymmärsi, että tällä määrällä he eivät pysty asemaansa puolustamaan. Muuten, otetaanpa seuraava kuva, tuo Möller oli suunnitellut Puumalaan myös linnoitettua kaupunkia, jolla oli tämmöinen asemakaava, tyypillinen 1700-luvun asemakaava. Valitettavasti ei tullut, se olisi erinomaisen hieno kaupunginkin paikka, se Puumalan niemi. Nyt oli tilanne kova. Mitä Kahnin piti tehdä? Hän ensiksi naulautti kaikkien tykkien sankkireijät tukkoon. Tykkien sankkireikä oli se, johon palavalla luntulla koskattamalla tykki jyrähti. Siihen siis pantiin sankkeruutia, mutta kun sen sankkereijän löi teräsnaulalla tukkoon, niin eipä tykillä ammuttu. Ja sen teräsnaulan keskominen pronssitykistä oli vähintään itsensä suuttuneen puuhaa, joka ei onnistunut. Ja sitten kun tämä oli tehty, niin Kahn pakkasi koko miehistönsä 618 miestä paikalla olleeseen kuuteen tykkipurteen, siis aika kookkaaseen alukseen, ja loput veneisiin, ja lähti aamuyöllä 17.6. soutamaan Puumalasta itään, siis tähän suuntaan. Se oli aika uskalias retki, sillä täällä oli venäläisiä vähän joka paikassa. Ja varsinkin, kun Kahn joukkoineen joutui soutamaan tuosta Punkasalmen kautta. Venäläiset eivät jostakin syystä olleet hoksanneet miehittää ja varustaa Puumalan salmea, vaan tämä laivaporukka livahti siitä läpi, jatkoi siitä Raikuun kannakselle, josta oli helppo vetää alukset tänne vesistön pohjoispuolelle. Ja sitten tässä on siis tämä Kerimäen saarento,
sen pohjoispuolitse miehet soutivat sitten tuonne Joroisiin, jossa he olivat 7. heinäkuuta. Sanoisin, että se oli erittäin upea perääntyminen. Jos myöhemmiltä ajoilta jotakin vetäytymistä ajatellaan, niin ehkä tuo liittoutuneiden vetäytyminen Dunkerquesta toisen maailmansodan alkupuolella on siihen jotenkin verrattavissa. Tämä nyt oli paljon pienempi, mutta sanotaan, että upea vetäytyminen savolaiseen tyyliin. Joroisista tuli sitten Stedingin varustamana erittäin hyvä tukikohta, jota venäläiset missään vaiheessa eivät uskaltaneet edes yrittää vallata. Ne, jotka tuntevat Joroista, niin tietävät, että Joroisten kirkon kylä on korkealla mäellä. Ja se on sinänsä helppo puolustaa, mutta lisäksi sillä oli tässä edessä Muurin koski, eli Joroisten välijoki, joka on aika syvä ja vaikeasti ylitettävä, vaikka se ei kovin leveä ole. Ja sillä tavalla tästä Joroisesta tuli von Stedingille pitkäksi aikaa semmoinen tukikohta ja paikka, josta saatettiin aloittaa hyökkäyksen etelämmäksi. Nyt oli Stedingillä oli käytettävissä myös Saimaalla ennestään ollut laivasto, lähinnä tykkipursia ja pienempiä aluksia. Tämä miehitettiin savolaisilla. Minkä takia savolaisilla? No sen takia, että Savossa tuohon aikaan vesitie oli se tavanomaisen liikennöintitie. Ja Savossa jo pikkupojat olivat veneasioiden asiantuntijoita. Ne olivat heti kotonaan, kun pääsivät näihin aluksiin. Toinen tukikohta muodostui tuosta Puumalan salmesta noin 15 kilometriä pohjoiseen Pirttimäkeen. Siis se niemi, joka päättyy Puumalan salmeen, on tässä näin, ja tuossa on tuo Pirttimäki, jossa oli savolaisen tapaan Pirttimäen kylä korkealla mäellä, ja siihen sitten Hans Henrik Gripenberg rakensi linnoituslaitteet ympärille ja leirin runsaalle 1000 miehelle. Oli siis 2 suomalaisten tukikohtaa, Pirttimäki ja Joroinen. No nyt siirrymme välillä Kustaa 3. edesottamuksiin vähän etelämpänä. Kustaa 3. oli saanut Heinolan ja Ahvenkosken väliin noin 12 000 miestä ruotsalaisia joukko-osastoja. Hän siirtyi juhannuksen seutuun tänne Väräälään, ja tässä on muuten nykyisen Kouvolan eteläosat, Kouvolan kaupunki on täällä näin. Ja lähti sitten komennossaan välittömästi olleinen miehineen noin etenemään kohti Lappeenrantaa. Eli hänellä oli tarkoitus, että etenee Savossa olleiden venäläisten selustaan. Rannikolla samaan aikaan kenraaliluutnantti Johan August Meyerfeldtin joukot olivat Ahvenkoskelta edenneet kohti Haminaa ja saaristolaivasto samalla tavalla kohti Haminaa.
kuninkaan johdolla tässä Kymijokeen laskevassa ojassa rakennettiin noin 100 metriä pitkä silta, joka sitten hinattiin tähän joen yläjuokselle, kiinnitettiin alapäästään kiinni tänne maanne, sitten päästettiin yläpää irti, jolloin virta käänsi sen tuohon noin sillaksi Kymijoen yli. Ja siitä sillasta sitten armeija 26. kesäkuuta ylitti Kymijoen ja ryhmittyi tähän Mäkikouvolaan, jossa oli ollut venäläisten tukikohta, mutta se oli saatu vaikenemaan ankaralla tykkituleella. Ja 2 päivää myöhemmin, 28. kesäkuuta, kuninkaan 5 ruotsalaisrykmenttiä kohtasi Utissa, Utin nummella, runsaan 6 pataljoonan vahvoisen venäläisosasto. No nyt on tästä kartasta sanottava, tämä on pikkusen kaunisteltu. Vaikka elettiin linjataktiikan aikaa, jolloin periaatteessa ampumaketjun piti olla ihan suora, niin toiset kartat osoittavat, että eivät ne ihan suoria olleet, vaan kyllä ne tämmöisiä vähän vänkyröitä olivat. Ja mitä enemmän liikuttiin, sitä enemmän ne muuttuivat. Mutta joka tapauksessa siniset ovat ruotsalaisia, punaiset ovat venäläisiä. Tämä esittää siis taistelun monta vaihetta. Tässä oli se ensimmäinen vaihe, toinen oli tuossa ja sitten 3. osa olikin se, että venäläiset joutuivat väistymään taistelukentältä. Siihen, että nuo linjat eivät olleet suoria, niin vaikutti tietysti se, että Utin nummi oli siihen aikaan tietysti harvaa mäntymetsää kasvava tuommoinen nummi, ja se ei ollenkaan ollut ajan linjataktikkojen mieleinen taistelupaikka. Siinä pakosta niin kuin linjat pikkusen särkyivät. Kuninkaan ylivoima vaikutti siihen, sekä tykistöylivoima että miesylivoima vaikutti siihen, että kuningas Kustaa 3., joka oli mukana taistelussa, ei kuitenkaan, niin kuin Kustaa 2. Adolf ihan etulinjassa, mutta mukana kuitenkin, kuningas sai voiton. Sillä oli se merkitys, että venäläiset huolestuivat Savon joukkojensa taustasta ja alkoivat vetää Savosta joukkoja taemmaksi. Ja sillä tavalla suomalaiset saivat jo 7. heinäkuuta käsinsä Juvan ja 11. heinäkuuta myös Mikkelin seudun. Eli tilanne jonkin verran helpottui. Ja lisäksi se helpottui siitä, että 20. heinäkuuta Parkumäessä suomalaisille tuli koko sodan tai koko maasodan kaikkein suurin voitto. Parkumäki on noin 20 kilometriä tuolta Olavinlinnasta Joroisten suuntaan. Hyökkäyssuunnitelma oli Jori Henrik Jägerhornin tekemä. Siis sen saman miehen, joka oli järjestänyt tämän afeeren Vuolteen salmella. Tämä on taas niitä karttoja, jotka on esitettävä ylösalaisena, että sen ymmärtäisi. Nimittäin Jägerhorn oli ajatellut, että runsas 1000 miestä kiertäisi täältä näin venäläisten leirin selustaan. Venäläisten leiri oli tuossa noin. Ja niin miehet tekivätkin, kiersivät tuon Putkilahden
hyvin laajan putkilaadan ympäri ja ilmestyivät täällä venäläisten selussivustaan. Venäläiset olivat tuohon ehtineet rakentaa tykkiaseman, ja kun se avasi tulen, niin erityisesti täällä ryhmityksen vasemmassa päässä, eli pohjalaisten puolella, pohjalaiset alkoivat vähän hermoilla. Sen sijaan niin sille hermoilulle von Stedingk ei mahtanut mitään, koska hän ei puhunut suomen sanaa. Sitä olisi tarvittu. Mutta sen sijaan oikeaa siipeä johtanut everstiluutnantti Carl Gustav Ehrnrooth, jolla oli porilaisia ja Savon jääkäreitä joukossaan. Hän oli kätkenyt nämä miehensä tässä olleeseen pieneen notkelmaan. Ja kun tuli sopiva hetki, hän hyökkäsi vauhdilla mäkeä ylös venäläisten tykkiaseman sivustaan, edelleen leirin selustaan ja siitä vielä eteenpäin. Sitten oli suunniteltu samanaikaisesti, että kun pauke täällä alkaa, niin suomalaiset eli Savon joukot tulisivat täältä Puikon sillasta yli ja hyökkäisivät vastaan, jolloin venäläiset jäisivät niin kuin kahden joukon väliin. Juuri näin kävi. Venäläiset lähtivät paukkeen alettua, lähtivät vetäytymään tästä kohti Puikon siltaa, mutta sieltä savolaiset tulivatkin vastaan, ja siinä tuli venäläisille kovat paikat. Venäläisiä johti Olavinlinnan päällikkö, kenraalimajuri Wilhelm von Schulz, ja hänen oli pakko vetää joukkonsa kokoon ja lähteä vetäytymään tänne kohti Olavinlinnaa. Se oli tehtävä metsien kautta, koska savolaiset tässä vaiheessa jo hallitsivat tätä tielinjaa. No, ne pääsevät suurelta osalta linnansa turviin. Itsekin Schulz haavoittui, samoin kuin hyvin monet hänen joukoistaan, niistä, jotka Olavinlinnaan osaivat raahaudutuksi, oli lähes 400 venäläistä haavoittunut ja kaatuneena ja vankeina. Schulz menetti kaikkiaan 20 upseeria ja 509 miestä. Se oli siis sangen suuri joukko. Suomalaisillakin oli luonnollisesti tappioita. Yksi upseeri ja 38 aliupseeria ja miestä. Haavoittuneita oli 9 upseeria ja 135 miestä. Mutta tärkeää oli, että varsin rikkaasti varusteltu venäläisten leiri jäi siinä suomalaisille. Ja siinä syntyikin aika huima mellakka. Nimittäin erityisesti porilaiset intoutuivat sitä leiriä ryöstämään ja veivät suurin piirtein kaiken, mikä kustakin miehestä tuntui arvokkaalta. Tämä Parkumäen taistelu on muutoin tuon Kaarle 12 jälkeen ensimmäinen taistelu, jossa ruotsalaiset hyökkäämällä saivat voiton. No, kuningas ei lopulta jatkanut tuonne Lappeenrannan suuntaan, vaan hän lähetti siihen suuntaan etenemään kenraalimajuri Lars Fredrik Kaulbarsin, jolla oli noin 3000 miestä käytössään. Kaulbars kuitenkin eteni vähän varomattomasti, tuli kaipiaisten luona venäläisten murrokon eteen ja venäläisten tykkiaseman eteen
Siinä Kalbersen joukko joutui pysähtymään, ja sitten kun venäläiset hyökkäsivät, Kalbersen oli lähdettävä vetäytymään tänne taaksepäin. Ja siinä tuli vielä ongelmia, kun hän oli päässyt Kouvolan linnoituslaitteiden suojaan, niin hän sai vielä määräyksen antaa osan joukostaan Liikkalaan. Silloin hänen oli pakko vetäytyä Kymijoen itäpuolelle ja edelleen siitä vielä Ummeljoelle. On sanottava, että länsipuolelle tietysti. On sanottava, että se Kalbersin tehtävä oli ollut kaikella lailla kohtuuton. Ja vaikka sotaoikeus tuomitsi hänet perääntymisestä kuolemaan, niin kuningas mielestäni aika oikein armahti hänet tältä tuomiolta. Kuningas itse jatkoi Kymijoen vartta pitkin Liikkalaan, siis paikkaan, jossa edellisenä vuonna oli kirjoitettu niin sanottu Liikkalan nootti, joka oli osa tämän Anjalan liiton kapinallista toimintaa. Täältähän siirtyi sitten Sutelaan, siis rannikolle, jossa Meyerfeldt oli onnistunut etenemään. Samaan aikaan saaristolaivasto oli vielä pitemmällä jo Haminan lähellä olevan Summan luona. No nyt tähän Kymijoen itäisimmälle juoksulle syntyi elokuussa 1789 rykelmä tykistöasemia, joista yksi oli tässä Liikkalassa, toinen oli tässä olevassa Värälässä, siis nykyisen Kouvolan eteläosissa. Tuossa on kuva yhdestä ruotsalaisten tykkiasemasta, aika kehittynyt, hyvin kenttälinnoitettu, ja sitten myös Anjalassa. Tässä on tuo Anjalan suvanto. Lopulta tuossa Anjalassa oli varsin huomattava tykistökeskittymä. Siinä oli 27 ruotsalaista tykkiä Kymijoen länsipuolella ja 26 tykkiä venäläisiä Kymijoen itäpuolella. Joen ylitse siinä sitten ammuskeltiin. Tämä Anjala oli paikka, josta taisteltiin vielä seuraavana keväänä. Parkumäen voitto Savossa oli avannut Stedingille tien Laitaat sillalle. Siis kun ajatellaan tätä paikkaa, niin tässä on tuo Talvisalo, siitä länteen on Malmisaari, jossa Savonlinnan kaupunki Pahanen oli, ja sitten tulee Olavinlinna. Ja tuossa on Laitaat silta, joka tänäkin päivänä on tärkeä kulkureitti, tai Laitaat salmi sanotaan. Siinä oli silta yli tuon salmen, mutta se silta, joka siinä vanhastaan oli, se ei ollut käyttökelpoinen. Suomalaiset asettivat tykistönsä tähän Säämingen kirkonkylän niemeen ja venäläiset tietysti tuohon Talvisalon puolelle. Ja suomalaisella oli vielä semmoinen ajatus, että he siirtävät aluksiaan tykkipursia tuonne Pihlajan vedelle. He vetivät tuosta kannaksen yli, siinä on ohut viivakin, kannaksen yli tänne Pihlajalahteen ja siitä yrittivät purjehtia
varsinaiselle isolle pihlajavedelle. Mutta venäläistykit ampuivat joka yritys kerralla ensin päivällä ja sitten 29. heinäkuuta vasten yöllä ampuivat vimmatusta ja erityisesti se yöllä ammunta muistutti komeaa ilotulitusta. Sen verran tulta, että pihlajavedelle yrittäneet alukset joutuivat palaamaan takaisin. No tällä suunnalla sitten käytiin pitkään pientä kahakointia, sekin oli yksi näistä passeista, mutta alukset, kummankin puolen alukset jäivät tänne Haapaveden puolelle. No nyt kun tilanne oli tämä, että sekä venäläisten että ruotsalaisten tai suomalaisten alukset olivat tuolla Savonlinna, Olavinlinnan luona Pihlajavedellä, niin von Stedenk ajatteli, että nyt olisi sopiva tilanne siepätä Puumalan salmi suomalaisten haltuun, kun siis venäläiset eivät voisi laivastollaan tulla väliin. Ja tämän valtauksen otti tehdäkseen vanha tuttavamme Hans Henrik Gripenberg, jolla oli käytössään noin 1200 miestä. Ja se oli monipuolinen operaatio. Ensinnäkin hän lauttasi tukkelautoilla miehensä täältä mantereilta kulkemussaloon tuohon noin, marssitti heidät tuon laaden ympäri, ja täältä sitten taas uusilla tukkelautoilla tässä olevaan Viljakan saloon, siitä edelleen Kitulan saloon, jonka toisessa päässä siis oli tuo Puumalan salmi, ja lähelle venäläisten Puumalan salmen eteläpuolella olevia asemia. Mutta siinä kävi niin, että venäläisillä oli niin hyvässä paikassa mäellä Puumalan salmen lähellä hyvät tykkiasemat, ei voinut kerta kaikkiaan miehiä uhrata turhaan tuohon salmen valtausyritykseen. Myös täällä Puumalan niemellä sitten käytiin tulitaistelua ja tykistötaistelua, mutta savonlaisten käytössä olleet tykit olivat niin vähäisiä, että ne eivät mahtaneet mitään venäläisten raskaammille tykeille. Ja siinä nyt lähinnä sitten ammuskeltiin puolin ja toisin puolittain huvikseen. Yritys piti joka tapauksessa keskeyttää. Tässä vaiheessa venäläiset yrittivät rannikolla. Heidän saaristolaivastonsa osallistui nimittäin maasotatoimiin. Saaristolaivasto purjehti tässä olevaan Siltakylän lahteen. Tuossa on Broby eli Siltakylä. Siltakylän lahteen ja ahdistivat myös tätä Heinlahtea, jossa molemmissa oli ruotsalaisten tykkiasemia. Tykkiasemat ruotsalaisten piti jättää, mutta sen sijaan ruotsalaiset jalkaväkirykmentit onnistuivat vakauttamaan tilanteen, onnistuivat lyömään tänne maalle nousseet venäläiset ja tosin suurin upseeri ja materiaalitappioin ja vakauttamaan tilanteen sekä Siltakylän lahden että Heinlahden suunnalla. Ja tästä oli se hyöty, että tämä tärkeä tie, yhdystie tältä ruotsalaisten omalta alueelta itään
se säilyi ruotsalaisten käsissä ja sillä tavalla vielä idempänä täällä olleet ruotsalaiset eivät joutuneet millään tavalla mottiin tai pussin perälle. No nyt ollaan taas Haapavedellä. Tuolla on siis Olavinlinna, tässä on Malmisaari, Talvisalo ja sitten tässä tuo Säämengin kirkon kylän niemi. Venäläiset yrittivät 7.9. aamulla 7 tykkipurrella hyökätä tuossa olevan, anteeksi vaan, Paskasaarella olevien suomalaisten kimppuun. Lisäksi venäläiset tykit ampuivat sekä täältä että täältä parhaansa mukaan. Ruotsalaisellakin, tai sanotaan nyt suoraan, että suomalaisella oli täällä omia tykkipursia, joiden tuli vaikutti niin paljon, että venäläisaluksesta ainakin 3 vaurioitui hinauskuntoon ja ne piti viedä pois. Ja sillä tavalla Haapaveden tämä osa pysyi suomalaisten hallussa. Täällä Salmen koillisrannalla, siis tässäkin taas kartta pohjoinen ei ole ihan suoraan ylhäällä, vaan tuolla noin niin kuin näkyy. Nimittäin täällä venäläiset ripustivat kaulaansa lehmänkelloja ja konttasivat metsässä kohti suomalaisia. No suomalaiset tietysti luulivat, että sieltä jonkun lehmikarja tulee, mutta eivät ne olleet lehmiä, vaan venäläisiä. Ja siinä ylläkössä sitten ainakin 2 aliupseeria miehineen joutui venäläisten vangiksi. Ja sillä tavalla venäläiset saavat rakennetuksi lisää rantapattereita tänne, rakensivat myös tuohon noin. Ja sitten 2 päivää myöhemmin, 9. lokakuuta, venäläiset yrittivät uudestaan. Ja tällä kertaa yritystä johti majuri Musanov, jonka johdolta täältä venäläisiä tykkiveneitä, 2 tykkivenettä lähestyi tässä olevia Sammalsaaria. Siellä oltiin valmiina. Mutta venäläiset eivät nousseetkaan maihin Sammalsaarelle, vaan jatkoivat nopeasti tuohon Säämengin kirkonkylän niemeen ja nousivat maihin aivan lähelle ruotsalaisten rantapattereita. Onnettomuudeksi kävi niin, että Ruotsista oli tullut juuri vahvistuksia ja tätä vartiostoa, joka oli tällä kohdalla, johti nuori ruotsalainen Vänrikki, joka ei tietysti osannut suomea. Ja kun sitten suomalainen aliupseeri koitti solkata hänelle ruotsiksi, mitä tiesi tapahtumista, niin Vänrikki ei uskonut tapahtumaa, vaan oli välinpitämätön. Ja sitten kun hän huomasi, että venäläisiä ainakin 80 oli tässä päässyt maihin, niin hän pinkaisi pakoon ainakin 40 miestä perässään. Vasen patteri jäi kokonaan venäläisille ja venäläiset työnsivät lisäksi tästä laitaat Salmen yli uuden sillan, saivat noin 400 miestä kootuksi tuohon ja lähtivät sillä porukalla etenemään kohti suomalaisten leiriä. Savon jääkärirykmentin
luutnantti Christian Lock onnistui kuitenkin keräämään 140 savolaista ja porilaista yhteiseen muotoon, joiden kanssa hän pistimin kävi venäläisten kimppuun ja työnsi lopulta venäläiset tuonne Talvisaloon. Ja sitten jäivät kaikenmoiset pienet yritykset jatkumaan, joita itse kuningas Kustaa III tuli katsomaan lokakuun 20. päivänä. No ettei monarkki joutuisi surman suuhun, niin Olavinlinnaan lähetettiin neuvottelija, jolta pyydettiin, että jospa nyt venäläiset kohteliaina eivät ampuisi korkeaa vierasta. Ja venäläiset korrektisti olivat ampumatta Kustaa III. Lopulta 6. päivänä marraskuuta von Stedingk lopulta antoi vetäytymiskäskyn, joka täällä Laitaatsillalla toteutettiin yöllä hyvin hiljaa, niin että venäläiset eivät ehtineet aavistaa oikein mitään. Ja nyt talvitukikohdaksi tuli Kallislahti, joka on parikymmentä kilometriä Laitaatsalmesta koilliseen, ja tökkipurret siirrettiin kaikki aina Varkauden laivastotukikohtaan asti turvaan. Ja lisäksi Stedingk saadakseen lisää laivastovoimia Saimaalle käynnisti tykkijollien veiston sekä Mikkelissä, Kuopiossa, Varkaudessa että Joensuussa, jossa tietenkään silloin ei ollut kaupunkia vielä, mutta jonkinlainen asutuskeskus kuitenkin. Ja lisäksi vielä Viaporista hinattiin hevosten vetäminä 6 alusta talviteitä pitkin Saimaalle. Aikamoinen suoritus sinänsä. Nyt taas talveksi suomalaisrykmentit pääsevät omille ruoduilleen, siis omiin ruototorppiinsa, ja ruotsalaisrykmentit, kuten edellisenä talvena, taas majoitettiin tänne Rahvaan Pirtteihin, suomalaisrahvaan Pirtteihin asumaan. Olen koittanut verrata, että ovatko nämä majoituspaikat samoja kuin edellisenä talvena, ja olen huomannut, että eipä yleensä ole. Ei siis päässyt syntymään kovin läheisiä suhteita savolaisten ja ruotsalaisten välillä. Tämä toinen sotatalvi, joka oli pääasiassa jonkinlaista aselepoa, se sai aikaan toisten valtakuntien välittämiä tuommoisia rauhantunnusteluja, mutta eivät ne rauhantunnustelut mitään tulta ottaneet. Nimittäin sekä kuningas Kustaa III että keisarinna Katariina halusivat katsoa, että kumman kouraan voittokortti lopulta tulisi. Uuden sotakesän ensimmäinen merkittävä hyökkäys tapahtui kuninkaan käskystä. Ja se tapahtui Kärnäkoskelle ja Partakoskelle. Tässä on tämä Kärnäkosken ja Partakosken seutu. Ja taas on huomattavaa, että tässä tie kulkee tuosta noin. Tuossa on toinen koski ja tuossa on toinen koski, jotka sillat ylittävät. Siis tyypillinen pas. Nykyisin sillä hetkellä jo evästen arvoinen Jori Henrik Jägerhorn onnistui yllätyksellä täältä hyökkäämällä ottamaan käsinsä molemmat nämä kosket ja niiden sillat. Ja
Siis hän eteni Mikkelistä ja Ristiinasta käsin. 15. kesäkuuta sai molemmat käsinsä. Venäläiset käynnistivät heti hyökkäyksen. Sillä oli vielä jääkattoi nämä vesistöt, mutta Jägerhorn onnistui aika suurin ponnistuksen torjumaan venäläisten yritykset. Siihen vaikutti sekin, että kartoista selvästi näkee, että venäläiset olivat aivan liikaa hajottaneet joukkojaan, jolloin he missään eivät saaneet ylivoimaa ja joutuivat sitten vetäytymään. Kuningas itse johti yritystä, joka alkoi Jaalasta ja suuntautui ensin Valkealaan. Ja tässä on tuo Valkealan taistelu, jossa venäläiset olivat täällä ja ruotsalaiset tässä. Tietysti oli tätä vanhaa linjataktiikan yritystä. Pitkissä linjoissa oltiin ja siinä sitten ammuttiin vimmatusti sitä vihollislinjaa vastaan. Tässä olivat kysymyksessä pelkästään ruotsalaiset rykmentit, jotka aika urhoollisesti tuossa taistelussa ja sitten myöhemmin pistimillä onnistuivat työntämään venäläisjoukot taas kerran Utin nummelle. Ja sitten vappuna 1790 tanskalainen kenraaliluutnantti Fredrik Numsén, joka oli venäläisten palveluksessa, aloitti täällä Anjalassa ja siitä parikymmentä kilometriä koilliseen Hirvikoskella ankaran tykkituloon suoraan yli Kymijoen ja sitten suoritti ylimenohyökkäyksen, jolla sai 5 ruotsalaispatteria tämän Kymijoen länsipuolelta haltuunsa. Hän sai myös Hirvikoskelle aikaan sillanpään ja sen takia tuo kerran jo voitettu Valkeala oli hylättävä ja ruotsalaisjoukot siirrettävä Kymijoen länsipuolelle. Mutta venäläisetkin sitten erinäisten pienten taistelujen jälkeen kokousivat joukkonsa taas Kymijoen itäpuolelle niin, että Kymijoki oli siis tai itäisin haara oli taas kerran valtakuntien rajana. Gustav Mauritz Armfelt, jota en tähän mennessä ole tainnut mainita, hän oli kuninkaan suosikki. Häntä on myös kutsuttu monien takinkääntöjensä takia Pohjolan alkibiadeeksi. Hän oli kuninkaan uskollisin upseeri. Ja hän aloitti 4. toukokuuta 1790 aloitti Savitaipaleen valloituksen. Savitaipale oli lujasti venäläisten käsissä ja erityisesti tuo Kirkonmäki niemellä oli venäläisten tykeillä hyvin varustama. Armfeltilla, katsotaanpas isonnaiko tämä yhtään. Ei valitettavasti isona, otetaan takaisin. Armfeltilla oli 2 tykkijollaa, joiden tulella hän ahdisti. Siis tykkijollillakin oli raskaita tykkejä, ja niillä Armfelt ahdisti tätä venäläisten tykkiasemaa Kirkonmäellä. Mutta lisäksi hänen joukkonsa etenivät maantietä pitkin tämän Kaijanlahden ympäri ja pyrkivät venäläisten kimppuun. Ja lisäksi täältä eteenpäin yksi porukka kiersi
venäläisten asemien eteläpuolelle ja vielä yksi toimitettiin täältä pitkin Kuolimojärveä venäläisten asemien länsipuolelle. Siis tuommoinen moniosainen hyökkäys. Mutta niin kuin monesti käy, niin ei se hyökkäys onnistunut yhtä aikaa kaikkialla. Nimittäin siinä kävi niin, että venäläisten tuli ehti tuhota tähän Kaijanlahden itärannalle sijoitetuista ruotsalaistykeistä aimo osaan. Ja sitten tämä hyökkäys, joka tuli maantietä pitkin, ja myös täältä tämä kierros ja sen yritys tuohon venäläisten päätukikohdan kimppuun, tuotti ruotsalaisosastoille raskaat tappiot. Arnfeldt itsekin haavoittui aivan tuossa Kaijanlahden perukassa, menetti tajuntansa. Hänet raahattiin tuonne suojaan tässä olevien mäkien taakse. Ja siellä Arnfeldt sitten virkosi ja kuultuvaan tilanteen palautti joukkonsa takaisin Kärnäkoskelle, josta oli lähdetty. Siitä ei siis tullut mitään voittoa. Muutoinkin tuo toukokuun alku oli hyvin kovaa taistelua, sillä venäläiset yrittivät kolmella eri kolonnalla ottaa haltuunsa savolaisten Pirttimäen tukikohdan. Ne tulivat aivan tähän Pirttimäen tukikohdan lähelle ja yrittivät tiukasti päästä kimppuun, mutta savolaiset ampuivat vastaan, minkä ennättivät. Mutta tilanteen oikeastaan ratkaisi täällä vasemmalla Harmaalan kylässä ollut komppania, jota johti siis Savon jääkärien Kuopion komppanian päällikkö Karl Leonard Lude. Lude marssitti joukkonsa jään yli tuosta tänne Torikon järvelle, ryhmitti miehensä hyvin harvaan ryhmitykseen, sitä tuli pitkä siitä ryhmityksestä, jolloin se näytti paljon isommalta kuin se olikaan. Sitten käänsi sen porukkansa vielä tähän Torikanjärven, tähän itäpuoliseen lahteen, jolloin venäläiset pelkäsivät, että nyt iso joukko rupeaa katkaisemaan heidän Pirttimäkeä vastaan hyökkäävänsä osaston paluutien. Ja sillä tavalla venäläiset lopettivat yrityksensä ja vetäytyivät. Tappiot olivat molemmin puolin kaatuneina ja haavoittuneina noin 70 luokkaa. Ne, jotka ovat huolellisesti lukeneet Vänrik Stålin tarinat, niin muistavat, että Karl Leonard Lude esiintyy edukseen myös Suomen sodassa 20 vuotta myöhemmin. Hän makaa tällä hetkellä siinä Kuopion keskustassa vanhalla hautausmaalla. Tuossa noin on tuota tärkeä vanha asutuskeskus Keltti nimeltään, jonka venäläiset ottivat haltuunsa. Ja se oli ruotsalaisella pahana ongelmana. Näiden Keltin ja Napan ympärillä käydyissä taisteluissa kävi ilmi se, miten suuri vahinko oli se, että ruotsalaisilla joukko-osastoilla ei yleensä ollut mukanaan ketään, joka olisi osannut suomea. Täällä komensi ruotsalaisia sinänsä aika taitava kenraali Wilhelm Mauritz Pauli,
Hän yritti ensin hyvin puolustauduttuaan hyökätä venäläisten keltin asemiin, mutta se ei oikein edistynyt se yritys, ja kun nyt sitten kenraaliadjutantin asemassa ollut Jori Henrik Jägerhorn meni katsomaan, että mitä siellä oikein tapahtui, niin hän huomasi, että ne ruotsalaiset pataljoonat, 9 pataljoonaa, olivat aivan surkeassa mielentilassa. Olivat keskellä korpea, eivät oikein tienneet missä ovatkaan. Vielä vähemmän heillä oli tietoa venäläisten asemassa. Kukaan ei osannut suomen sanaa ja joukko pelkäsi suomalaisia, suomalaista rahvasta lähes yhtä paljon kuin venäläisiä. No siitä ei paljon hyvää sodankäyntiä tullut. Lopulta Pauli sai kovasti yritettyään ruotsalaiset irrottautumaan tuosta keltistä ja siirtymään idemmäksi Nappaan ja myös Kouvolaan asti. Tässä vaiheessa kumpikin puoli oli jo lopen kyllästynyt sotaan, jopa Kustaa III. Ja todelliset rauhantunnustelut alkoivat, lopulta ne johtivat suorastaan rauhan neuvotteluihin, jotka taas käytiin täällä Värälässä. Tässä on karttakuva, tuossa on kuva, miltä se näyttää näiltä mailta katsottuna. Tähän kohtaan pystytettiin 2 telttaa, joissa osapuolten neuvottelujat vuoron perään tapasivat. Ruotsalaisia edusti kuninkaan suosikki Gustav Mauritz Armfelt, ja venäläisiä edusti kenraali Otto Igelström. On sanottava, että Armfelt oli paljon paremmassa neuvotteluasemassa kuin Igelström. Armfelt oli maailman mies, joka osasi seurustella vähän kaikkien kanssa. Igelström oli vähän yksitotinen sotilas. Ja lisäksi Igelström joutui aina, kun tärkeästä asiasta oli kysymys, ottamaan yhteyden Pietariin ja kysymään keisarinnan neuvoa. Kun taas Gustav III oli siinä aivan lähellä, Armfelt saattoi helposti kysyä häneltä, että mitäs nyt tehdään. Ja tällä tavalla siitä rauhansopimuksesta tuli oikeastaan nahkapäätös. Mikään oikeastaan ei muuttunut. Raja jäi ihan sille kohdalle, missä se oli ollut vuodesta 1743 alkaen. Ja kun rauhansopimus sitten allekirjoitettiin, rauhan temppelissä, Freds templet, joka on, näkyy sivukuvassa tuossa ja tässä, se on tuossa noin, niin rauhan kirjaan kyllä sitten lähinnä Armfeltin vaatimuksesta kirjoitettiin, että pienempiä rajatarkistuksia voidaan tehdä, mutta tällaisia rajatarkistuksia ei koskaan tehdä. Ja kun Kustaa III oli edellisenä vuonna, siis tämän kukistettuvan tämän kapinaliikkeen, saanut valtiopäivillä hyväksytyksi yhdistys- ja vakuuskirjan, joka oli antanut hänelle oikeuden tarvittaessa aloittaa jopa hyökkäyssota, niin tähänkään venäläiset eivät vaatineet rauhansopimukseen minkäänlaista kieltoa. Siis kerta kaikkiaan mitään muutoksia ei tullut. No on selvää, että kun tuli Puumalassa ja Pirttimäen tukikohdassa tietoon, että rauha on solmittu,
niin se sai aikaan entisten vihollisten yhteiset huikeat ryyppäjäiset kummassakin tukikohdassa. Mutta kalliiksi tuo sota oli tullut. Avomerilaivasto oli menettänyt eniten. Se oli menettänyt noin 13 000 miestä, mutta kyllä maa-armeijakin ja saaristolaivasto yhdessä oli sairauksiin kuolleena, haavoittuneena ja kaatuneena menettänyt suunnilleen saman verran. Ja sitten sotaa aina seuranneet kulkutaudit olivat niittäneet suomalaisia ja ruotsalaisia niin, että molempia on yhteensä laskettu kuolleen noin 50 000, joka oli erityisesti suomalaisesta aikamoinen osuus. Sotatoimialue oli tietysti pahasti kärsinyt ja lisäksi valtakunnan raha-asiat olivat kerta kaikkiaan hunningolla aina seuraavan vuosisadan alkuun asti. Venäjä vieläpä linnoitti luoteisrajaansa. Ensinnäkin se vahvisti tässä Ruotsinsalmen ympärillä, lähinnä tässä Kotkan saarella olevaa linnoitusta, joka sai nimen Rotsensalmski port i Krepost, eli Ruotsinsalmen satama ja linnoitus. Se oli kaikkein suurin näistä. Mutta lisäksi se rakennutti uusia noita linnakkeita muun muassa Partakoskelle ja Kärnäkoskelle, vahvisti tuntuvasti Olavin linnaa ja sitten täällä Kymin linna Kotkin lähellä vahvistui sekin kovasti. Niin että voidaan sanoa, että niin ja kun todetaan vielä, että sitten venäläiset sotamarskalkka Suvorovin aloitteesta rakennuttivat kolme kanavaa Kutveleen, Käyhkään, Kukonsalmen ja tuon Kukonharjun kanavat, neljä kanavaa, niin ja sitten tuon Telataipaleen kanavan, jolloin venäläisille avautui omalla alueellaan vesistöreitti Lappeenrannasta Olavin linnaan. Heidän ei siis tämän jälkeen tarvinnut enää, vaikka ennenkin olivat luvan perästä päässeet Puumalasta, sitä ei tarvinnut enää läpikulkoa anoa. Siis aivan merkittävä voitto venäläisille oli tämä, että he vahvistivat alueitaan. Ja voidaan sanoa, että tämä kaikki merkitsi Suomen sotilaallisen aseman ihan selvää heikkenemistä, vaikka sodasta muuten oli selvitty. Ja selvitty lähinnä tässä Kotkan äärellä saavutetun Ruotsinsalmen merivoiton ansiosta. Ruotsissa oli pitkään ollut aatelisen upseeriston kapinaliike kytenyt, eikä sitä kydöstä tuo sodasta selviäminen saanut sammumaan. Kului vajaat 2 vuotta siitä, kun Väärälän rauha oli solmittu, kun kuningas Gustav III kuoli oopperanaamiaisissa hänen vartaloonsa pistoolista ammuttujen rojujen aiheuttamiin infektioihin. Niille ei sen ajan lääketiede mahtanut mitään.
koitan vastata.